kurssin kautta mä oon saanut tajuta paremmin ja paremmin sitä, miten lähetystyö on niin elämäntapa. Mun näkökykyä avarsi se, että missä kaikkialla me voidaan tehdä sitä Jumalan missiota. Että se ei aina ole niin kaukana, miten mä vaikka ajattelin ensin, että miten mä lähden jonnekin tosi kauas, miten mä pääsen sinne. Kynnys oli korkeampi. Mutta tämän kurssin jälkeen niin kynnys on huomattavasti matalempi. Mulle tämä kurssi on avannut tosi paljon uusia näkemyksiä siitä, että mitä lähetystyö oikeasti on ja miten se kuuluu näkyy meidän arjessa. On ollut semmoista tosi silmiä avaavaa, että vaikka ei välttämättä tiedä semmoista suurta kutsumusta vielä tarkalleen, niin jotenkin, että Jumala käyttää siinä koko matkan aikana meitä ja valmistaa johonkin tulevaa, mutta yhtä lailla saadaan olla koko ajan Jumalan työssä ja niin kuin jatkuvasti tehdä hänen kanssaan tätä työtä yhdessä. On ollut hienoa myöskin kuulla muiden näkökulmia ja olla tämmöisessä yhteydessä. On ollut Kyllä. aivan mahtava kokemus. Kyllä, ehdottomasti. Suosittelen!